ja tervetuloa uudelle videolle. Ja ihan ekana huomautan siitä, että älkää ihmetelkö tai jos ihmettelette, että miksi mä näytän jotenkin vähän hassulta, niin mulla oli tosiaan tossa viime viikolla viisauden hampaan leikkaus. Ja mulla on siis vieläkin vähän tää on turvotusta sen jäljiltä, joten saatan näyttää vähän erilaiselta, mutta ei anneta sen häiritä kuitenkaan. Mutta siis, mä tein IGC viime viikolla semmosen kyselyn, että haluaisitteko, että mä teen tästä meidän kodista semmosen esittelyvideon. Ja melkeinpä kaikki sanoo siihen, että kyllä haluaa, joten tässäpä tää nyt sitten olisi. Ja pientä backgroundia tästä asunnosta, eli tosiaan tämähän on mun ja Juhon ensimmäinen yhteinen asunto. Me ollaan asuttu tässä jo siis vähän päälle 2 vuotta. Ja tää on siis 50,5-neliöinen kerrostalon kaksio. Ja itse asiassa tällä hetkellä muuten ollaan etsimässä uutta kämppää meille. Me siis rakastetaan tätä kotia, täällä on ollut niin ihana asua ja niin ihana alue, mutta me haluttaisiin vähän isompi asunto. Vielä ei ole löytynyt, mutta uskon vahvasti siihen, että kyllä se vielä pian sieltä löytyy. Mut joo, samalta alueelta haluttaisiin sit kolmio. Mut joo, eiköhän sitten lähetä ihan katsomaan tätä meidän asuntoa, että miltä täällä näyttää. Aloitetaan tästä, kun tullaan sisälle. Laitetaan väliovi kiinni. Niin tästähän tullaan sitten meidän eteiseen. Tässä meillä on tällainen aika perus Ikean kallakshylly, jossa on tämmönen säilytyskippo, missä on kaikkea avaimia ja kaikkea tällaista sälää. Sitten tuolla on mainoksia, jotain sälää kanssa ja sitten tuolla on kenkiä noissa laatikoissa. Ja sitten mä ostin vähän aikaa sitten tällaisen korin Ikealta meille, mihin voi just laittaa kans noita mainoksia. Niin että niillä on joku vähän järkevämpi paikka säilyttää sitten. Mutta mä en ole itse asiassa ihan varma tästä, että sopiiko tää meille vai ei, mutta se on nyt siinä. Sittenhän täällä päin meillä on tuolla on noita takkeja, sitten oli yhdellä on kaikkea hattuja, huiveja, hanskoja, YMS ja kenkiä sitten tuolla kanssa. Ja sitten tuolla on meidän siivouskaappi ja sitten tuolla on kaikkea kestokasseja ja sellaisia. Sitten tähän me ollaan ostettu tämmönen söpö pieni jakkara. Siinä voi just laittaa kengät jalkaa ja sitten on tosiaan tämmönen peili tässä ja tollaset valot, koska miksi ei? Mä rakastan kaikkea tollasia koristevaloja. Sitten tässä meidän asunnossa mä tykkään hirveästi tästä meidän pohjaratkaisusta. Et esimerkiksi just tässä on tää meidän kylppäriovi, niin tää seinä on tällainen niinku vino, mikä tuo hirveästi tähän tätä tilan tuntua lisää. Ja sitten meillä on aika korkea, tai siis tää huonekorkeus on aika korkea, niin sekin just tuo semmoista tilavuutta tänne lisää, mistä kyllä tykkään tosi paljon. Ja sitten tästä voitaisiin mennä tosiaan tänne meidän kylppäriin ihan ekana. Kylppärissä mä tykkään kans siitä, että meillä on tosi iso ja tilava tää. Täällä on kans tosi hyvin säilytystilaa. On tommonen iso kaappi tossa, missä on sit hyvä säilyttää pyykkejä ja kaikkea, kosmetiikkajuttuja ja kaikkea. Ja sit on noi peilikaapit tossa ja sit tuolla alhaalla on vielä kans noi kaapit. Siitähän meillä on täällä pesukone, siihen mahtuu hyvin. Sitten tässä on kaikkea tämmöistä pyykkaamiseen liittyvää sälää. Tuolla on tommonen ripustusjuttu, pyykkikori ja sitten toi pyykkiteline. Ne on siinä sopivasti kaikki lähettyville. Tänne peilikaappien päälle ja valon päälle mä oon laittanut tommosen korin, missä on tommonen tekokasvi kanssa. Sitten täällä on hyvin just tätä ripustustilaa kanssa. Tuossa on pyyhkeitä ja kylpytakkeja ja sitten tuollakin on sitten käsipyyhe vielä. Ja me ollaan ostettu tähän tällainen vessapaperiteline, koska täällä on vähän erikoisesti suunniteltu, koska tähän on laitettu toi alkuperäinen vessapaperiteline. Ja siis tuohon kun laittaa se vessapaperirullan, niin ensinnäkään se ei mahu pyörimään tossa. Ja toisekseen sitä on tosi hankala tuosta ottaa silloin, kun tuossa istuu tuossa pöntöllä. Niin me ostettiin sitten tällainen, mikä on tuossa niinku tämmöisellä imukupilla kiinni tossa, niin toi on aika kätsy vähän paremmassa paikassa siinä. Sitten siellä on ihan perussuihkuja, kaikkea tällaisia pesuaineita, YMS. Ja sitten mikä parasta, meillä on ikioma sauna täällä. Joo, siis se on kyllä aivan ihanaa, että on oma sauna ja saa lämmittää sitä ihan milloin haluaa. Tuolla on tommonen lämpömittari tuolla ja sitten
tältä näyttää täällä. Ja sitten näistä mä tykkään ihan tosi paljon tästä kiulusta ja löylykauhasta. Nää on tää rento-merkkiset. Mut teki tosi nätit. Sitten kun tullaan kynppäristä pois, niin tullaankin tähän meidän avokeittiön kautta olohuoneeseen. Eli tässä on meidän keittiö. Täällä on tota... Ja täälläkin siis mä tykkään meidän asunnossa siitä, että meillä on tosi hyvin niinku kaikkialla tätä säilytystilaa, kaappeja, tällaista, että niinku tavarat kyllä mahtuu. Uuni on siinä ja astianpesukone, siitä en enää ikinä luovu, se on niinku must have. Sitten mulla on täällä ihan vedenkeitintä, sitten mulla on tommonen purkki tossa, mikä on täynnä kynttilöitä tai tuikkuja. Sitten on kahvinkeitin ja sitten mä rakastan tätä Marimekon kahvipurkkia. Ja sitten meillä on tässä tämmönen teline, missä just säilytään esim. Juustohöylää. Ja sitten tällä puolella on tuolla leivänpahdin ja sitten tommonen tarjotin ja mikro löytyy sitten tuolta. Ja sitten tällä puolellahan meillä on tässä tämmönen niinku jääkaappipakastin yhdistelmä, eli tuossa toi alempi on pakasti ja ylempi on jääkaappi. Ja jääkaapin ovessa meillä on sitten tää tämmönen munakello. Ja sit mulla on seinäkalenteri, mikä on mulla semmonen, että mulla on niinku pakko olla tämmönen perinteinen seinäkalenteri, koska tosta mä näen aina tosi selkeästi, että just missä päivässä mennään ja mitä on milloinkin, että sinne voi merkkailla sit kaikki tärkeät menot ja sellaiset ylös ja sitten tästä helposti näkee koko ajan, mitä tapahtuu milloinkin. Sitten tässä onkin meidän ruokapöytä. Aika tämmönen perus, mut sit meillä on tässä tällaiset niinku tekonahka tuolit, mistä tykkään tosi paljon. Niissä on niin kiva istua, koska ne on pehmeät. Ja sitten täällä on tämmöiset tabletit ja mun rakas kasvi. Sitten ruokapöydän yläpuolella on tommonen lamppu Ikealta. Täällä tietty keittiössä on ihan kiva tälleen, kun pystyy tässä ruokailemaan ruokapöydän ääressä tai kokkailemaan ja sitten samalla katsoa telkkaria tuolta, just jotain sarjaa tai jotain sellaista, niin se on ihan jees. Keittiöön ja olkkariin me ollaan hommattu tollaset tosi perus ledivalot, koska noi on tosi semmoset simppelit ja valaisee oikeesti sit täällä kans hyvin. Sitten täällä olohuoneessa, kun mennään tänne, niin tossa nyt on meidän boombox, kaiutin, voi kuunnella aina sit musaa. Ja sit tässä meillä on tämmönen vitriini, missä on kaikkea tämmösiä vinlaseja, laseja. Sitten on just, tossa on valokuvia tuolla ja kaikkea tällaista sälää, sisustusjuttuja yömäs. Sitten tässä on tämmönen meidän matto, mistä mä tykkään tosi paljon. Sitten tässä on meidän sohvapöytä tällainen. Sitten siellä on tietysti kynttilöitä, koska mä rakastan kynttilöitä. Ja sitten meillä on tällainen vaalean harmaa sohva. Mut jotenkin nykyään ehkä tää harmaa on tullut semmoiseksi, että mä oon vähän ruvennut kyllästyä tähän harmaaseen väriin. Sitten kun meillä on esimerkiksi just tää lattia on tämmönen tumma harmaa, niin luulen, että sitten kun muutetaan jossain vaiheessa, niin saattaa väritys muuttua vähän vielä semmoista neutraalimmaksi tai vähän ei niin harmaaksi. Mut aika tämmöisestä vaaleasta neutraalista sisustuksesta kyllä tykkään tosi paljon. Ja tässä on tosiaan tällainen vuodessohva meillä, niin just sit jos tulee yökylävieraita, niin sit voivat nukkua siinä. Se on käytännöllinen. Tässä on sitten meidän telkkari ja sitten tää TV-taso. Ja tossakin on tietysti tällaiset tunnelmavalot. Tää on muuten ollut mulla alusta asti ongelma, että mitä mä laitan tänne. Jos teillä on jotain hyviä vinkkejä, niin kertokaa ihmeessä. Siis, koska tää jotenkin aina, mä oon yrittänyt laittaa vaikka mitä tonne, mutta sit tuntuu, että se aina näyttää jotenkin vähän hölmöltä. Nyt mulla on tommonen kaktus tuolla ja sit tommonen kynttiläkippo. Mutta jotenkin aina tuntuu, että toi on jotenkin tosi tönkön näköinen. Mut kun meillä ei mitään digiboksia tai mitään tällaistakaan oo, mitä sinne laittais, niin mulla on aina vähän silleen ongelma ollut, että mitä mä sinne laitan, mut kertokaa vaikka kommenteissa alas, jos teillä tulee mieleen jotain kivoja vinkkejä, mitä sinne voisi laittaa. Ja sitten täällä nurkassa mulla on vähän tämmönen väliaikainen ratkaisu. Eli tommonen, mikä toi on, tommonen keittiöjakkara. Niin mä oon tehnyt tähän tämmösen väliaikaisen ratkaisun tähän nurkkaan. Pitäisi ostaa joku, vähän niin kuin joku kukkapöytä tai joku semmonen kiva juttu, mikä tähän nurkkaan sopis. Mutta tosiaan on hyödyntänyt tätä keittiöjakkaraa tässä. Niin mulla on tuolla noi kaktukset ja sit tommosia heiniä ja kaikkea sellaista. Mulla oli siis tässä aikaisemmin semmonen iso huonekasvi, mutta
se kuoli yllättäen surullisesti. Eli tosiaan siis tää yksi seinä on vähän niin kuin tämmönen tehosteseinä tässä olohuoneessa. Tää on vähän tämmönen harmaa vai mikä väri onkaan. Ja sit tuolla seinällä on tommonen kello meillä telkkarin yläpuolella. Mulla on tässä tällaisia tauluja. Tuossa on tommonen, missä on tosi heiniä. Sitten mulla on tämmönen viinitaulu tietysti, koska no mä rakastan viiniä, niin tietysti. Ja sitten tämmönen kukkataulu myös. Ja nää on tosiaan Desenialta tilattu nää taulut. Tai siis noin julisteet ja sitten noin on Klaas Olssonilta noin kehykset. Ja olohuoneestahan meillä menee sitten ovi meidän parvekkeelle. Joo, eli parvekkeella näyttää sitten täältä. Aika tämmönen perus, mutta täällä on kans kivasti tätä tilaa meillä ja tommoset kalusteet. Ja sitten mennään meidän makkariin. Makkarissa on siis, joo mä tykkään tässä meidän makkarista, mutta siis mä tarvisin tännekin lisää tilaa, että olisi kivempi jos olisi isompi makkari. Koska esimerkiksi mä haluaisin isomman sängyn meille ja sit jotkut kivat yöpöydät, mutta tänne nyt ei mahu. Ja täällä mulla on aivan ihana tämmönen höyhenlamppu. Täältä se tosiaan näyttää ilman valoja. Ja näin sit valot päällä. Mut tää tuo semmoista, jotenkin semmoista pehmeyttä ja semmoista seesteisyyttä tänne makuuhuoneeseen. Tässä on tosiaan meidän sänky. Ja sit tässä on ikkuna tonne meidän parvekkeelle. Ja sängyn yläpuolella on sit taas tällaiset Desenian taulut. Teemaan liittyen on tämmönen Good Night -taulu. Sitten no tuohon nyt heijastuu valot vähän hassusti, mutta tää toinen on sitten tämmönen vähän niinku marmorikuvio tai tällainen. Näyttää hirveän harmalta ja tummalta nyt tässä valossa, mutta se on enemmän semmonen vaalean beige. Ja sitten tää meidän ikkunalauta tässä menee samalla vähän niinku meidän yöpöydästä. Mulla on siellä tämmönen, mikä tää on, semmonen valokello. Tai tämmönen niinku herätysvalo. Tää on semmonen, että siihen saa laitettua herätyksiä ja sit se pikkuhiljaa niinku se valo kirkastuu sitä herätystä kohti. Tota ei kyllä kesällä hirveästi ole tarvinnut käyttää, koska on niin valoisaa muutenkin. Mutta talvella se on tosi hyvä. Just sitten niin kuin helpompi herätä, kun ei ole ihan pilkkopimeetä. Ja sit mulla on täällä tommonen kynttilä ja taas näitä tällaisia heiniä, mitkä mä oon kerännyt ulkoa. Mielestäni nää on tosi nättejä just sisustuksessa nää tällaiset heinät. Ja on kiva, kun mä oon itse kerännyt nää ulkoa, niin sit taas jos kaupasta ostais, niin sit se maksaa jotenkin naurettavaankin paljon joissain paikoissa. Niin siis oikeesti luonnosta saa kerättyä itekin tosi nättäjä. Mutta ne alkaa olla jo vähän siinä vaiheessa, että mä voisin kerätä jo uudet jossain vaiheessa. Ne on ollut mulla jo siis tosi kauan. Sitten tässä meillä on tämmönen koko vartalo peili. Täällä makkarissakin. Ja tähän on valinnut kans tällaiset koristevalot tietysti. Sitten täältä löytyy Juha on tietokone ja meidän tietokonepöytä. Ei mikään maailman kaunein setup, mutta hommat tässä saa hoidettua. Tässähän mä aina sit tosiaan editoin näitä videoita. Sitten yksi asia, mikä on tosi ihanaa täällä kanssa, niin meillä on vaatehuone. Sitä nyt en hirveä tarkkaan halua esitellä, koska siellä on aika paljon kaikkea turhaa roinaa. Tähän vaatehuoneen oveen mä oon ostanut tollasen ovinaulakon Ikeasta, niin tässä on sit mun pikkulaukkuja. Ne saa hyvin siihen. Siis tää näyttää hirveen rumalta tää vaatehuone, koska täällä on niin paljon tavaraa. Mutta joo, siellä on mun vaatteita ja sitten on kaikkea turhaa roinaa tää täynnä. Ja huomaatte varmaan, kumpi on mun ja kumpi on Juhon puoli. Mut joo, eli täällä kans säilytystilaa siis riittää. Et tosi hyvin meillä sitä täällä on. Meidän kaikki tavarat mahtuu hyvin täällä olemaan. Joo, eli semmonen tosiaan on tää meidän koti. Kyllä täällä ihan kivasti viihtyy. Mut hei, toivottavasti sä tykkäsit tästä videosta. Pistä peukut ylöspäin, jos tykkäsit, ja tilaa myös mun kanava. Ja me nähdään sitten seuraavalla videolla. Moikka!